Tervetuloa ottelun jälkeiseen Honest Energy-lehdistötilaisuuteen. Korisliigan runkosarjan kamppailu Paisons Loimaa Lapuan Cobrat päättynyt Loimaalla lukemiin 76-88. Vierasjoukkue Lapualta paikalla. Pelaajista parhaana palkittu Joona Tuomala sekä sitten päävalmentaja Ville Turja. Joona, aloitetaan sun kanssa. Tänään oli ensimmäinen puolikas todella tasasta. Hyvää vääntöä, hyvää korista. Paisons karkas ottelu alussa jo 11 pisteen aikaiseen johtoon. Minkä näet syyksi tuohon, varsinkin tuohon ottelun alkuun, että jäitte vähän telineisiin tai se tuntui siitä? No me puolustettiin kyllä alkuunkin ihan hyvin, mutta ei viimeistelty puolustusta, eli levypalloja ei saatu. Paisons hallitsi koko ensimmäisen puoliajan levypalloja ja teki todella monta, en nyt muista paljon niitä oli, mutta tosi paljon. 26 pinnaa niin hyökkäyslevypalloista, niin se on aika paljon. Mut sitten jatkaa vielä, että tokalla puolella sitten saatiin kuriin ja häijii levypalloille ja puolustettiin samalla tavalla. Siitä sitten toi lopputulos on. Se on hyvä analyysi. Sulta henkilökohtaisesti myöskin oikein hyvä peli tänään ja parhaan pelaajan palkinto ihan ansaitusti sulle. Heitto tippui tänään ihan kivasti ja reilu 20 minuuttia peliaikaa, 16 pinnaa. Varmaan tuntui ihan hyvältä antaa tollanen hyvä omapanos myöskin joukkueen voittoon. Joo, totta kai tuntui hyvältä antaa hyvä panos joukkueen voittoon. Kiitos, tämä varmasti riittää. Joo, jatketaan Villen kanssa. Kiitos. Voitit tämän kyllä, kiitos. Jatketaan Ville sun kanssa. Siinä Joonan kanssa jo puhuttiin tuosta ottelun alusta, mutta jos pystyt siihen ottaa kiinni. Bisonit tuli tosi kovaa ja ensimmäisen puolikkaan, varsinkin ensimmäisen 5 minuuttia, niin vei kyllä todella selkeästi. Mitä näet, minkä takia Cobrat aloitti tänään pikkasen heikommin? Kyllä me vähän pussiin jälkeen. Ei siinä pääse yli eikä ympäri, että 38 pinnaa kaveri teki eka puoliajalla, josta 26 hyökkäyslevypallojen jälkeen, niin 5-5 taktinen puolustus ja 5-5 puolustus meni mun mielestä aika nappiin, mutta niin kuin Joona sanoi, ei saatu viimeisteltyä puolustusta, ei saatu. Sanoin tuossa hetki sitten, että oli vähän niin kuin ne tyhjät sekunnit, kun pallo on ilmassa, niin me ei oltu aktiivisia ja me ei annettu ekaa iskua ja ekaa kontaktia, että kaveri oli vaan terävämmällä jalalla alkuun. Onneksi se ei millään tavalla revennyt siinä alussa ja kyllähän siellä mun mielestä myös itseluottamusta oli aika paljon, että Heinonen heitti kolkkia ja kaikki niin kuin osui tosi hyvin eka puoliajalla mun mielestä, että tavallaan kun yksi tärkeä pelaaja ja vastustajalta on pois, niin se on aina jonkun muun miehen paikka loistaa ja nämä on niitä vaarallisimpia hetkiä, kun joku saa niin sanotusti ruiskun päälle, niin sit muutkin usein siihen alkaa. Et sanoinkin jossain vaiheessa, että siellä on Brooksin tilalla todennäköisesti tänään parempi heittäjä nelospaikalla ja kenttä on leveämmällä ja pelistä ei välttämättä tule yhtään helpompaa ja oikeastaan aika lailla just niin kävikin. Tuosta levypalloista tänään, tai tässä on jo puhuttu aika paljon, aika tollainen epänormaali toi levypallotilasto kaiken kaikkiaan. Päättyi hyvinkin samoihin lukemiin 41-39, mutta Bisonit hanki 22 hyökkäyslevyä ja te haitte 17. Ja toisella puolikkaalla sitten kyllä myöskin niin kuin haitte aika kovin niitä, että siinä niin kuin 4. jaksolla varsinkin, kun Bisonilla ehkä pieni momentumi oli jo vielä kirimässä takaisin, niin saitte kyllä tukahdutettua sen sitten niiden hyökkäyslevyjen kautta. Joo, me tavallaan ehkä annettiin sitä samaa lääkettä sitten heille, niin kuin sä sanoitkin, että hyvää työtä Kojilta ja muilta sieltä ehkä meidän ison miehen bussimatka vaikutti tänään kaikkein eniten että onneksi meillä on myös toinen, joka pystyy pelata vitospaikkaa hyvin ja totta kai heidän paikkapuolustus vaikeutti mun mielestä heidän levypallopelaamista, että siinä ei ole niin hyvin matchupit kohdillaan ja sinne kun hyökkää keskelle, niin on vaikea sanoa kenen closeoutti, kenen boxoutti se on, että varmaan se oli osasyy siihen, mutta pakko oli tietyllä lailla jotain yrittää, kun oli vähän takana ja saatiin tavallaan tarvittavat heitot ehkä sitä paikkaa vastaan sisään, olisi voitu helposti laittaa joku 6-7 enemmän, aika vapaita oli muutama, mutta tällä kertaa onneksi riitti. Kiitoksia Ville, onko lehdistöllä lisää?
Ei ole. Jatketaan tuosta kotijoukkueen kanssa. Kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Onnittelut tietysti. Saman kommentin vastaan valmentaja, se oli niin kattava. No niin, Annatko ihan kaikki? Mä oon vähän nyt puhekin alussa melkein tänään. Jatketaan kotijoukkueen Bisonsin kanssa. Pelaajista paikalla kapteeni Vesa Heinonen ja sitten tietenkin päävalmentaja Juri Heinämäki. Vesa, aloitetaan sun kanssa. Tänään Devante Brooks pois kokoonpanosta. Tiedettiin, että saatetaan olla pikkasen pienempi, varsinkin alussa, kun Brooks ei siellä nelospaikalla ole, mutta aika kovaa tultiin peliin. Saatiin hyvä startti. Minkä takia se hyvä startti sitten vähän lopahti ja toisella puolikkaalla jäätiin taakse? Niin, hyvä kysymys. Siinä oli varmaan se vastustajan joukkueellakin vähän osuutta. Tultiin hyvin ja oltiin aktiivisia, mutta tokalla halfilla niin siellä oli todella paljon niitä sellaisia taistelutilanteita, mitkä vaan sit niinku hävittiin. En tiedä, oliko sitten ensin loppu vai että kyllä kaverikin petrasi aika paljon tuossa otteluaikana. Meidän hyökkäyslevypallo prosentti, mistä paljon puhutaan, oli tänään 50, koska haettiin 22 hyökkäyslevyä, kaveri otti 22 puolustuslevyä, mutta sitten toisessa päässä me otettiin 19 puolustuslevyä ja kaveri haki 17 hyökkäyslevyä. Että aika tällainen eriskummallinen myöskin tuon levypallokamppailun puolesta toi peli tänään. No joo, ootas mä katson ei ollut jälleen kerran, niin ei ollut kolkkilotulitusta ja tuossa on tietenkin toi paikan näyttäminen, että siinä on yksi totuus, että se on vaikea ehkä ne matchupit sitten, että välttämättä ne ei ole ne pienemmät miehet tottunut ehkä sit niitä isoimpia miehiä sulkemaan, että miten kovaa sinne tullaan, mutta totta kai että toi 3 pisteen heittoprosentti, että kun sieltä tulee niitä vähän passiivisia puoliksi haastettuja kolmosia, niin se yleensä tarkoittaa myös pitkiä levypalloja, että sellaiset nyt on niinku aika sitten 50-50 palloja, että sellaiset pallot lentää yleensä paikkoihin, mihin on aika harva niitä olettaa ja kuka sitten on vaan pikkelejä käy sen sieltä poimimassa, niin sen saa. Että mä sanon, että siinä on osasyy tossa, mutta monta monessa. Se on just näin. Nopeasti tulee perjantain peli, miten kokenut mies palautuu ja sitten perjantaina taas on valmis matsi, mikä on Vesa Heinosen kikka siihen. Syö, nukkuu ja katsoo jonkun hyvän elokuvan. Ja huomenna reenataan taas. Joo, huomenna reenataan luonnollisesti. Hyvä, kiitoksia Vesa. Onko Vesalle lisää? Ei ole. Jatketaan päävalmentaja Juri Heinämäen kanssa. ...76-88 ja molemmilla puolikkailla saatiin 38 tehtyä. Lapua teki sitten toisella puolikkaalla 48 ja vei sitten matsin nimiinsä. Mikä oli tänään se pääsyy, että Lapua oli tuon 12 pinnaa parempi? Me heitettiin jälleen kerran tosi huonosti 3 pisteen takaa, että meillä on Isaac Davidson 0/8, joka on kuitenkin meidän parhaita heittäjiä. Niin hän ehkä etunenässä nytten siellä on tyykännyt 3 pisteen. Kyllä me joukkueenakin me heitetään tosi huonosti tällä hetkellä ja meillä puuttuu vähän semmoista itseluottamusta, että siitä. Sitten totta kai toinen on se, että oli niin kuin, että siis toi 12 pinnaakin se vähän taas, mun mielestä oltiinko me 5 pisteessä siinä vielä niin kuin, alle 5 minuuttia ennen ja se oli kuitenkin niin kuin näpeis, mutta sitten taas toi, mitä kaverit sanoi hyvin, että puolustuksen viimeistely, niin sitten taas me ei onnistuttu viimeistelemään puolustusta, että heitto meni viimeiselle sekunnille ja sitten se osui eturautaan ja sitten Lapuan kaveri käy hakemaan sen levypallon, niin ne on semmoinen, että ne on henkisesti tosi kovia takaiskuja, kun siitä tulee joko virhe tai sitten tulee helppo kori.
KTP-matsin jälkeen Kotkan päävalmentaja Roope Mäkelä puhui siitä, että siellä olisi pientä kipsiä niin kuin kaukoheittämisen kanssa. Ja tämä oli nyt meiltä kolmas sellainen selkeästi heikko peli kaaren takaa. Voidaanko puhua siitä, että vähän olisi myöskin Bisonella sellaista kipsiä, että ei oikein päästä käyntiin kaaren takaa. Ja, no toki Isaac normaalisti noista 8 olisi varmaan 3 sisään laittanut, mutta tänään kolisi rautoihin. Näetkö mitään yksittäistä muuta syytä siihen, että tällä hetkellä ei kaaren takaa osu? Siellä oli kuitenkin ihan hyviä heittopaikkoja ja saatiin ihan vapaita vetoja. Joo, kyllä se on varmasti niinku pieni kollektiivinen itseluottamus. Eiköhän se pizzaa saa hakemalla pizzaa ja heittämään oppii heittämällä. Aletaan heittää lisää. Onko lehdistöllä Jurille lisää? Ei ole. Kiitoksia Juri ja kausi jatkuu perjantaina sitten Karhubasketin vieraana. Lehdistötilaisuus on päättynyt.